Voiko mennä? Pyörii! Voi tullakin. No niin, ensinnäkin mä... Mieluummin tulee, kun menee. No niin, Rami on mun assari, 21-vuotias. Niin. Hämeenlinnasta, Wetterhoffin koulusta. Hyvä koulu. Nuori poika, mutta loppuun ajettu. Tähän on tullut kilsoja. Rami on... Jorma on ajanut niistä puolet. Hiljaa! Rami on lahjakas vaatesuunnittelija, suunnitellut monta toppia. Tänään varmaan suunnitellaan illalla bottomia. No joo. Mene. Noni, Rami on mun assari, 21-vuotias. Niin. Hämeenlinnasta, Wetterhoff. Pyörii. Voi tullakin. No niin, ensinnäkin mä... Mieluummin tulee, kun... Voiko mennä? Tähän on tullut kilsoja. Rami on... Jorma on ajanut niistä puolet. Hiljaa! Hoffin koulusta. Hyvä koulu. Nuori poika, mutta loppuun ajettu.